Hyvää päivää vaan, murusini. Tässä on lauantai päivävuorosta ja tälleen. Yöllä oli tullut vähän lunta. Pakkasta on ollut vähän sen merkki, varmaan muutama asia pakkasta. Kylmä ihan vitusti. Ja tälleen. Joo. Eikö ole muuta uudet paikat? Vitun hienoja. Itselle jäädään nämä paikat jo käyttöön. Ja tälleen. Joo, se olisi varmaankin ensi viikolla jo muutto. Että näin ikään. Näin ikään ja tulee vähän pakkailla tässä ja katsella mitä ottais mukaan ja mitä jättäis vielä tänne seuraavia kertoja. Kolmisvara osalta mitä lähtis nyt halvalla. Se piti mainostaa teille ja joo, tälleen. Mutta, palataan huomioon, että Jari, ja olkaa kyllä se, kun moikkaa.